on ryhtynyt elokuvatuottajaksi ja työskentelee virolaisessa yhtiössä, niinkö se on? Right, juu. Rasi Kolmis, tämmönen kirjeetä Angelalle elokuva. Ja se oli Eestin viime vuoden Oscar-ehdokas, eli viime vuoden Eestin paras elokuva. Kohdassa on siinä mukana rahoituksessa elokuvasäätiön kautta. Ja sai erittäin hyvät arvostelut Eestissä ja erittäin hyvän katsojamäärän paikallisen toimituksen. Oikein lämpimästi vielä kerran tervetuloa tänne Porvoon Biorexin avajaisiin. Illan tapahtumista kertoisin sellaista, että tuolla kassalla on juotavaa tarjolla. Sitä saa ottaa ihan miten maistuu. Puheiden jälkeen esiintyy kuoro, jonka jälkeen aletaan tarjoilemaan myöskin vähän pientä suolapalaa. Ihan ensimmäiseksi mä haluaisin toivottaa tervetulleeksi tänne lavalle Marko Röörin, meidän rakkaan toimitusjohtajamme. Tervetuloa. Ja Ilkka Matilainen. Kiitos. Tittelistä siinä. Tarkoitus se rakkaan. Jag har ett stort glädje att önska alla välkomna äntligen till det nya Biorex Porvoo. Eli rakkaat ystävät, vihdoinkin voimme sanoa, että tervetuloa uuteen Biorexiin. 4 vuotta suurin piirtein siitä hetkestä, kun me istuimme itse asiassa juuri kaiketi tässä, missä oli tämän vanhan taidetehtaan ravintola. Eikö se ollut Edgar juuri tässä vaiheessa? Kyllä. Ja silloin esitettiin huikea visio, eli 2008 kesällä, että me voitaisiin Matti Asikaiselta ostaa tämä Porvoon toiminnot. Matti tässä onkin ihan kaiuttimen vieressä, herra, joka on Porvoossa pitänyt vuosikymmenet elokuvakulttuuria yllä. Ja silloin oli tavoitteena, että 2010 marraskuussa avataan uusi Biorex. Verrattuna moniin meidän hankkeisiin, niin että on kesä 2012 ja avataan, ei ole huono suoritus. Meillä on paljon pidempiäkin, parhaimmillaan 4 vuotta eräästäkin hankkeesta ennen kuin saatiin auki. Ja voin sanoa, että ainakin me ollaan Ilkan kanssa ihan äärettömän tyytyväisiä. Meillä on tehnyt mahtavaa työtä meidän tiimi, koko Biorexin porukka, ja voin sanoa, että ne on päästänyt meidän helpolla. Me ollaan itse asiassa oltu tässä hymistelemässä seuraten tätä Aku Jaakkola vetämää prosessia ja Edgarin ja koko porukan mahtavaa suoritusta olla näin pitkällä. Meillä on valtava määrä kiitettäviä, ja olen ihan vakuuttunut, että mä unohdan niistä puolet, mutta tässä on iso suunnittelutiimi. Ja Harri Ahokasta, jotka ovat olleet mukana tämän elokuvakeskuksen, samoin kuin aikaisempien teattereidemme rahoituksessa ja niiden tämän päivän tasolle saattamisessa. Myöskin tätä Porvoon Biorexia avatessa niin kaikki elokuvatoimistot ovat olleet mukana, mutta erityiskiitos kuuluu kyllä Nordisk Filmille sekä FS Filmille, joiden apu on ollut meille erittäin tärkeä. Kiitos kuuluu tietenkin myös kollegoille, muille elokuvateatteriyrittäjille tässä maassa, jotka jaksavat kilvoittaa meitä yrittämään aina paremmin ja nostamaan omien teattereittemme tasoa. Ja että kiitosten aika olisi ohi, niin elokuvan tekijät, jotka mahdollistavat tällaisen. Hyvä Biorexin porukka, arvoisat vieraat. Bästa Biorex gäng, inbjudna gäster. Tämä on varmaan iso päivä Biorexille, mutta myöskin koko taidetehtaalle ja Porvoolle. Biorexilla tulee olemaan varsin merkittävä rooli koko taidetehdas kokonaisuudessa. 2007, kun tätä taidetehdashanketta ruvettiin viemään eteenpäin, niin mitään mediakeskusta ei ollut olemassakaan.
kenenkään suunnitelmissa. Se tuskin taaskaan näyttää siltä, mitä me tänään kuvitellaan, vaan se on jotain uutta ja varmasti parempaa. Oikein hyvää menestystä. Skål. Mikä sen nimi on? Elikkä nämä on tämmöisiä riisirullia. Siinä on eri makuisia, siinä on lohi, avokado, katkarapu, penkkoli, tofu, varsa ja itse asiassa tässä ei ollutkaan sitten tässä tarjottimella muuta. Tämmönen vietnamilainen. before.